dobra, tu losa. Vitulle! No niin, jo niin, neljä täyteen vaan. Näin homma pyörii. Anna tulla, periksi et anna. Toinen herrasta saatiin maaliin, mutta... Hyvä, tikkaa, tikkaa. Paketti kasassa vaan. Hyvä, hyvä, piä, piä! Periksi et anna! Meidän vähän nyt ratkais se! Joka askel, älä anna periksi! Meidät yli! Anna tulla vaan, vielä vaan! Siinä on! Hyvä! Se on siinä! Askelusta ja noin mullaan! On sitä! Koko ajan kiva!